Lähidään sodista ilmastonmuutoksiin. Puheet maapalloa ja ihmiskuntaa koskettavista mullistuksista ovat alkaneet leimautua viittauksilla aikamme loppukriisiin. Mitkä merkit viittaavat siihen, että loppu on lähellä? Tuleeko lähitään rauha? Mitä tiedämme elämästä kuoleman jälkeen? Näihin ja moniin muihin kysymyksiin vastaa pastoria kirjailija Mark Hitchcock kirjassaan, mitä oikeasti on tulossa. Kirja, josta löydät perustellut ja raamatulliset vastaukset useimpiin profeetallisiin kysymyksiin.